Joo, tämä 545 on Fasterin uutusmalli, joka tuli markkinoille tänä vuonna, joka suuntautuu monitoimiselle henkilölle, jolla on ehkä saarikiinteistö tai usein käy merellä viemässä tavaroita, on monta harrastusta, on kalastusta, on ehkä sukellusta, vesiurheilua. No jos normaalia venettä mielletään, niin nehän on yleensä teräväkärkisiä, mutta päinvastoin tämä 545, niin tässähän on kaukosäätöinen keularamppi, eli tässä on todella helppo liikutella niin kottikärryjä kuin rakennustarvikeita, kuin jos on esimerkiksi isot kesäjuhlat, niin kaikki ruokatykötarpeet ja juomatarpeet, tai suuren henkilöstömäärän kanssa liikutella sisään ja ulos veneestä. Tekee rantautumisen erittäin helpoksi, jos on kaljoinen tai hiekkainen ranta, mistä on vaikeaa hypätä sisään tai ulos veneestä, niin ei muuta kuin keulaportti alas ja rantaan. Ja tällä hetkellä meillä on tässä tämmöinen 100-heppainen kone, joka on ehkä semmoinen taloudellisen vaihtoehto tämmöiselle veneelle. Tämmöisellä hevosvoimalla tämä vene liikkuu semmoiset huiput 36-37 solmua ja mukava semmoinen cruising-nopeus on semmoinen 34 solmua. Tämä painaa noin 670 kiloa, eli lähtee kevyesti liukuun, on ketterä liikkeissään, kuitenkaan olematta yllättävä tai mitenkään aggressiivinen liikkeessään. Tämä myöskin jyrkissä käännöksissä tekee kevyet, pehmeät liikkeet. Kaikki pysyy kyydissä, ei tule yllättäviä käänteitä. Veneet varustetaan normaalisti trimmeillä myöskin, eli jos on sivutuuli, joka painaa venettä, niin on helppo säätää se, että se on koko ajan vaakatasossa ajossa.